Tanjalle nyt sitten puheenvuoroni Kuusamon Oivangin paliskunnan poroisäntä Olavi Aikkila tulee tänne eteen. Kiitoksia. Ja myös tunturikalastaja ja metsäsaamalaiset ry:n hallituksen jäsen. Niin, terveys vaan kaikille. Ensinnäkin haluan välittää meidän vuonna 2012 Suomeen perustettu metsäkalastajien ja tunturisaamelaisten yhdistyksen puheenjohtajalta Erika Sarivalolta. Mika oli nähtävästi sopinut hänen kanssa, että hän on ollut tässä tilaisuudessa ollut esittelemässä meidän yhdistystä, mutta hän muiden esteiden takia ei päässyt paikalle. Ja pyysivät sitten allekirjoittanut tähän tilaisuuteen esittelemään meidän yhdistystä. Tosiaan vuonna 2012 perustettiin Suomen metsäkalastajia ja tunturisaamelaisten yhdistys Inarissa. Sen kotipaikkana on Savukoski. Siinä tällä hetkellä on jäseniä reilu 200 etupäässä juuri tältä Kemi-Lapin alueelta, eli Savukoski, Solankylä, Kuusamo, Salla-alueelta. Siinä on kriteereinä jäsenyyteen on, että tämän ILO-sopimuksen 169 artiklan mukaisesti täyttää alkuperäiskansan kriteerit, jotka ovat itseidentifikaatio, polveutuminen saamelaisista, kulttuurinen yhteys saamelaisuuteen. Yhdistyksen tarkoituksena on toimia saamelaisten yhteistyöjärjestönä ja etujen valvojana. Järjestön tavoitteena on kerätä yhteen metsäkalastajia ja tunturisaamelaiset sekä tukea ja elvyttää heidän saamelaista identiteettiään, kulttuuria ja saamen kieltä. Yhdistys kunnioittaa YK-yleissopimuksen alkuperäiskansojen ihmisoikeuksia ja pyrkii samalla kasvattamaan sopimuksen mukaista merkitystä yhteiskunnassa. Yhdistys painottaa saamelaisuuden olevan moninaista, jossa merkityksessä metsäkalastajia ja tunturisaamelaisten kulttuurit ja kielet on kulttuurien laajassa kirjassa otettavaa huomioon. Puheenjohtajana toimii tällä hetkellä Erika Sarivaara. Varapuheenjohtajana on Tuomas Keskitalo Enontekijöllä. Hallituksessa on Kaakkoskin Jukka Solankylästä, Eila Ylilokka on Savukoskelta ja allekirjoittanut on täältä Kuusamosta. Omalta kohdalta, jos tässä kerron, niin tässä kun on tätä, just näitä veroluetteloita käyty läpi, niin itse polveu on pitkän saamelaisten kylästä viieltä eli sukuhaarilta. Ihan mielenkiinnostahan tämän todistuksen tuolta maakunta-arkistosta vuonna 2014, että löytyykö se sieltä. Ja kyllä se sukututkimusten mukaan löytyy ja rippikirjojen kautta. Harjoitan esiesine, eli elinkeinoa porohoitoa. Ja pidän itseäni tämän alueen saamelaisena. Kiitoksia. Kiitoksia Olaville tärkeästä puheenvuorosta. Siitä haluaisin aloittaa molemmille tämmöisen vapaasti kysymyksiä teiltä nyt sitten. Niin Tanjalle tämmöinen kysymys, kun just tästä Kuusamon Haukiniemen oikeustapauksesta, että joka on tästä Kuusamojärven rannalta, hyvin lähetetä paikkaa, missä ollaan tässä Kuusamon hotellissa nyt, ja osittain tästä siitä syystähän myös tämä Kuusamon hotellissa on tämä kota katolla, kun aikanaan osuuskaupan johtaja Hannula, joka oli saamen sukulainen, tiedosti omat juurensa ja kun poltettua Kuusamoa rakennettiin uudestaan, niin hän halusi, että nämä
mitä tähän aikanaan, kun hotellikin perustettiin, niin markkinointi, että hotelli rakennettu vanhalle metsäsaamelaisten asunpaikalle. Niin tämä Haukiniemen oikeustapaus, joka on merkityksellinen, niin voisitko lyhyesti avata sitä? Olen ymmärtänyt siis oikein, että kun kuusamolaiset alun perin omisti täysin nämä maat ja veet, ja sitten kun kuningas julistuksella vei nämä Haukiniemen oikeusprosessin jälkeen, tällä kuninkaan julistuksella, niin ne samat suvut, jotka ennen omisti kaiken, niin oli pakko perustaa tilaa, että saisi edes osan sitä maasta ja vedestä takaisin. Ja valtiolla kruunulla oli siis intressi päästä näille Kuusamon ja muulle Lapin, Metsälapin alueelle Suomessa ja Ruotsissa niin tekemään niin kuin metsäinventoinnit ja mahdolliset mineraalit ja resurssit niin kuin selvittää kruunun käyttöön myös. Et siinä mielessähän tämä kaventuva maa- ja vesioikeus näille paikallisille perheille oli niin kuin valtionkin etu, että sitten kruunu sai myös sitä resurssia ja maita täältä Lapin alueelta. Eli ymmärsin näin, että ne Kuusamon suvut, että jos haluaisi saada edes joitakin takaisin niistä alueista, niin piti perustaa tilan. Ja on kuullut sellaisen väitteen, että olisi jossakin maakuntaarastossa myös tämmöinenkin, kun Kuusamon oli kaksoisverotuksen aluetta, että myös se sopii myös siitäkin näkökulmasta kruunulle, että tietyllä tavalla kun näistä Kuusamosta alettiin määrittelemään osiksi myös sitä uudissasukkaita, että se myös sitten Venäjän rajan vahvistuminen, että kun tämä oli rajaton tila, niin kun molempia Venäjä ja Ruotsi verotti kuusamolaisia, niin sitä kautta nämä perusti tilan, niin ne olisivat niin itse myös Ruotsin vallan alla suoraan. Rajakin selkeästi tällä alueella. Ja raja myös liikkuu taas vähän itään. Että onko näistä sulla niin kuin tarkempaa tietoa tämä Haukiniemen oikeustapauksen kautta? Tämä Haukiniemen tapaus on sinällään mielenkiintoinen. Tosiaan niin kuin sanoin tuossa esityksessä, että itse asiassa sehän ei ollut niin kuin kuninkaan julistus, että yhtäkkiä kaikki maat olisikin kruunun maata, vaan tosiaan tämä kamarikollegio, mikä silloin käytti tietynlaista vähän niin kuin poliittista valtaa Ruotsissa tuohon aikaan, niin tekikin tämmöisen niin kuin päätöksen, joka tosiaan se ei perustunut mihinkään lakiin, mikä tänä päivänä tavallaan sitten tekee tämän valtion omistusoikeuden hieman kyseenalaiseksi näillä alueilla. Mutta koska meillähän ei ole Suomen puolella nostettu tällaisia ylimuistoiseen nautintaan perustuvia omistusoikeuskanteita valtiota vastaan näillä alueilla, niin meillä ei ikään kuin ole koskaan testattu tätä Haukiniemi-tapausta ja sitä kamarikollegion niin sanottua poliittista päätöstä tästä kruunun omistusoikeudesta näin. Eli tässä on niin kuin ihan tämmöinen mielenkiintoinen tilanne, että sanotaanko, että jos täällä alueella nostettaisiin esimerkiksi tämmöinen verotunturioikeudenkäyntiin viittaava tai verotunturioikeudenkäynnin tapainen oikeuskanne valtiota vastaan, niin silloinhan tämä asia niin kuin aktualisoitus, tämä muutama sata vuotta vanha tehty kamarikollegion päätös. Mutta meillä ei tosiaan ole ollut tällaisia oikeustapauksia Suomessa. Ole hyvä. Tässä tuli niin paljon mielenkiintoisia asioita, että niin kuin toivoisin, että voitko niin kuin sanoa sen, kiteyttää sen, että mikä tässä ILO-sopimuksessa juuri on, jonka takia sitä ei Suomessa ratifioida. Onko ne muutama asia vai yksi asia? No, viime hallituskaudellahan siinä oli aika montakin asiaa. Ja tosiaan se yksi iso ongelma mun mielestä oli se, että nämä kaksi asiaa ikään kuin kytkettiin yhteen. Että saamelaiskäräjien puheenjohtaja ajoi tämmöistä entistä tiukempaa saamelaismääritelmää vastineeksi siitä, ja pyysivät tavallaan vastineeksi siitä sitten, että tehdään tämmöinen varaumaa muistuttava elementti siihen ILO-sopimukseen, eli saamelaiskäräjät luopui silloin niin kuin omistusoikeudesta maihin ja vesiin. Ja sen vastineeksi siitä, tai
tai he halusivat, että siinä yhteydessä sitten tätä saamelaismääritelmää niin kuin tiukennettaisiin, mutta he samalla sitten luopusivat niin kuin näistä oikeuksista maihin ja vesiin. Ja, valtio halusi. Niin, tämä ongelma oli se, että ne kytkettiin tällä tavalla yhteen. Se syy, miksi me ei olla ratifioitu tätä ilosopimusta, niin se virallinen selityshän on juuri liittynyt näihin ongelmiin, näihin maa-oikeusartikloihin. Että jokseenkin kummalliselta tietenkin tuntuu, että saamelaiskäräjät sitten halusi luopua niistä maa-oikeuksista, kun se on ollut kaikkien näiden vuosien aikana se syy, että miksi se pitäisi ratifioida. Niin nyt oltiin sitten valmiita luopumaan niistä maa-oikeuksista, kunhan saataisiin vaan tiukempi saamelaismääritelmä. Siellä oli kenttä. Joo, Roman esitti tämän kysymyksen. Mä tein yhdelle tuttavalleni, joka on töissä, Sutua Utsjoella ja on Utsjoen toimistossa saamelaiskäräjissä töissä. Ja mä kysyin sitä silloin just häneltä, että mistä siinä loppujen lopuksi on kiinni. Niin hän sanoi kyllä näin, että ei ole päästy sopimukseen siitä, että mikä on se kaikkein tärkein kysymys. Että ei ole päästy sopimukseen siitä, kuka on saamelainen, kuka ei. Ja kaikki johtuu siitä. Joo, no juuri näin, että tämä kytkettiin siihen määritelmäasiaan, tämä ilosopimus. Niin, arvoisa puheenjohtaja, minä kun olen ollut näitä asioita käsittelemässä monta kertaa, eli Pohjoismaista saamelaissopimusta, että tätä sopimusta, niin kysymys on juuri siitä, paljon ollut saamelaisten kanssa tekemisissä ja hyvin tullut toimeen. Olen sanonut, että rahaa kulttuuriin, kieleen ja muuhun on niin paljon kuin pystyy. Ja olen kyllä ollut satoja tuhansia, jos Utsjo valtio on niin miljoonia, jos ei kymmeniä. Mutta maanomistusoikeutta en tule ikinä tehdä. Kyllä he useimmat on siihen tyytyneet. Ja se on hyvin yksinkertainen teo. Että kun tosiaan saamelaiset kytkevät, että nykyisille saamelaisille tulee nämä oikeudet. Ja merkittävä osa heistä, en tiedä tarkkaan, mutta ehkä enemmistö melkein, kun siinä on perustuslain yhteyksessä saamelaispykälää käsitellä, on niitä, jotka ovat muuttaneet Norjasta 1867-luvulla. Ja sitten siellä on semmoisia sukuja, jotka on todistettavasti asunut 500-600 vuotta. Merkittävät valtavan isoja sukuja. Niin en kai minä voi puoltaa, että näille ihmisille, jotka on muuttanut vähän yli 100 vuotta, sitten tänne annetaan ne oikeudet. Ja nämä, jotka on asunut 500-600 vuotta, niin näille ei anneta oikeuksia. Ei minun oikeustaju koskaan sellaista hyvää. Jos oikeuksia annetaan, niin annettakoon sitten kaikille niille, jotka asuvat siellä alueella, ja sitten näitä perinteisiä elinkeinoja annetaan. Mutta eihän tällä tavalla voi, että jos on muuttanut 1865 ja nämä saa, jotka on ollut 1500-luvulta siellä, nämä jää ihan. Siis se on aivan mahdoton sotku. Minusta sitä ei voi koskaan kyllä tällä perusteella saamelaiskäräjät. Ei sitä voida hyväksyä, tai jos se hyväksytään, siellä tulee sellaiset ihmisten väliset riidat, että siellä on täydellinen sota siellä saamelaisessa. Ja sitten on vielä ne avioliitot siinä. Että ei sellaista sopimusta voi olla, ja sitä paitsi, sehän on hyvin yksinkertaista ja ennen kaikkea tarkoittaa sellaisella alueella, missä ei asu juuri muita ihmisiä kuin niitä alkuperäisväistä. No selähän se on ihan helppo ja oikea on näin tehdä. Mutta jos siellä on enemmistö muuta väestöä, niin eihän voida yksin oikeutta antaa sitten jollekin 100 vuotta sitten tulla. Se on niin kuin sellainen sekasotku, että ei se selviä, niin kuin mä uskon, että siitä mitään sopimusta tulee. Ja niin kuin tässä katsottiin saamelaiskäräjien toiminta tässä äänioikeudessa, sehän on täysin mielivaltaista toimintaa. Ihan sellaista voi hyväksyä, että velipoika pääsee, mutta toinen veli ei. Eihän se nyt minkään oikeusvaltion tai mukaista voi
olisi semmoinen ohjelma. Että kyllähän niin joku selkeys pitäisi olla. Niin puheenjohtaja, Mantinen puhui ihan oikein. Siinä on merkittävä niin kuin Suomen ja Ruotsin ja Norjan tässä saamelaiskäräjien ja vaaliluetteloissa olevien henkilöiden määrä on Suomessa tämän nykyisen saamelaiskäräjien ja aivan tiukan politiikan perusteella. Siinä on jotain 7000 tänä nyt viimeisessä vaaleissa käytti ääntä ja oli mahdollisuus käyttää. Norjassa se on yli 60 000 ja Ruotsissa ei ole 50 000. Ja minäkin tiedän kuusamolaisia sukuja semmoisia, jotka on samaa heimaa kuin minä. Olen muuttanut Norjaan, niin ne on niillä riteereillä, mitkä mulla on. Ne on samalla riteereillä niin Norjan saamelaiskäräjien ja vaaliluettelossa tänä päivänä. Ja Ruotsissa on kyllä, kyllä löytyy. Mutta Suomessa ei. Ruotsihan on ilmoittanut, se ei tule ratifioon. Ei. Ja juuri vähän niin kuin Suomessa, se on samanlainen tilanne. Siinä sehän on, jos tarkennetaan, että Tanja sanoi, että valtio halusi, että saamelaiskäräjät luopuu maa- ja vesioikeuksista ja saamelaiskäräjät ajoista tiukempaa saamelaismääritelmä linjaa. Ja Pekka Aikiot ja muut aikaisemmat, me ymmärtääkseni hyvin vahvasti vaatineet niitä maa- ja vesioikeuksia. Ja sitten taas Pekka Aikio kirjassa on saamelaiset sovinnolliset sopeutujat 86, niin toteaa, että saamelaiset voi yli Kuusamoa myöten metsäsaamelaisia ja tunturilaisia, eli yhdessä myös Kemisompi alueella, eli Sevankylässä. Niin toisaalta kuusamolaisilla on vahva maa- ja vesioikeudet tänä päivänä, jotka osittain kumpuu sieltä Haukiniemen oikeustapauksesta ja sitten myöhemmin kliinttikontraktissa, missä kuningas antoi takaisin ne maat, jos taas kuusamolaiset valvoo rajaa. Järjestää vartioinnin ja saavat ikimuistoisen oikeuden maan ja vesiin, jotka myöhemmin sitten Isojaossa, Kuusamossa, toisen maailmansodan jälkeen hyvin myöhään jaettiin paikallisille. Aluksi valtio esitti, että ne jaetaan suurin osa valtiolle, valtion maiksi ja paikallisille vain vähän, mutta Kuusamossa meni niin, että suurin osa meni paikallisille suvuille ja vain pieni osa valtiolle. Niin siinä mielessä kuusamolaisethan on yksi näistä alkuperäisheimoista, jotka tietyllä tavalla ovat saaneet vahvat maat ja veet. Ja sitä kautta meillähän on iso yhteismehtäjyyden, mutta ne on tietyllä tavalla jatkumo siitä paikallisten ihmisten omistusoikeudesta. Ja tietyllä tavalla, jos osa kuusamolaisista on niitä, suuri osa näistä Kuusamon vanhoista suvuista on näitä saamen verta, ja osa heistä on saanut merkittävällä tavalla maita ja vesiä takaisin, niin tietyllä tavalla tämähän on esimerkki tapaus siitä, mitä ehkä osalle näistä muun Lapin kylien asukkaista tuli pidessään. Vähän samat oikeudet kuin kuusamolaisilla. Siellä on niitä Lapin kyliä, joita niin kuin on hirveät riidat, oli nyt tuolla Raulassa, niin silloin sanotaan 2000-luvun vaihteessa. Siellä oli hyvä, ettei miestappoja tapahtunut. Ne vanhat Lapin kylät ja saamelaiset tappeli keskellä. Saamelaiset kilikkuta teitä otetaan maat ja veet pois. Ja toiset oli vanhoja Lapin kylien niin kuin osakkaita. Niin no, siinä on se ehkä niin kuin kuitenkin pitäisi kaikki ymmärtää, että kaikki on saamelaisia. Osalla on vahvempi joku tunturisaamelaistausta, toisella on metsäsaamelaista ja kalastajasaamelaista. Niin, mutta ei niin yksilö aittaa. Mutta siinä pitää tehdä se kompromissi siinä. Ja siinä niin kuin, että jo ymmärtää se, että myös kaikki etu, myös sitten järjestelmän kautta pakko tai suomettuneiden saamelaisten, jotka osa haluaa toteuttaa elinkeinoa ja kulttuuria, haluaa elvyttää kielen, niin että hekin saa sen oikeuden saamelaisuuteen, koska sekin, että tulisi enemmän niitä saamelaisia, jotka puhuu saamea, niin sekin ylläpitää sitä saamen kieltä. Että semmoinen niin kuin kompromissi olisi niin kuin hyvä saada. Ja ennen kaikkea nämä siinä mielessä on mielenkiintoinen tämä, että kun Tanja sanoi, että saamelaiskäräjät oli luopumasta maa- ja vesioikeuksia varsinkin. Ja tietyllä tavalla se vähän niin kuin mä oon miettinyt, kun tämä metsähallituksen yhtiöittäminen tuli. Ja se on siellä Tunturi Lapi, niillä isolla valtion mailla olisi koskenut myös sitä yhtiöittäminen. Niin että olisiko se ollut se tapa, millä estetään se. Ei ole missään vaiheessa koskenut. Niin, ei se maan omistusta koske, vaan vasta liiketoiminta. Eikä ei sitä. Mutta mä en tiedä sitä, mutta mulla kävi mielessä, että olisiko se ollut se, että se olisi haitannut sitä ilosopimuksen ratifiointia sitten sillä alueella. Mutta jos on näin, että ei ole, niin ei ole siinä väärän tulkinnan tehnyt. Mutta oliko muita kysymyksiä, kommentteja
Olaville tai Tanjalle. Pekka, ole hyvä. No, tämä ei ole mikään vastaava elikkä, mutta tämä on tullut aina Norjasta tulleista. Niin siinä ilmaisen lähtöön kohtaan oli se, että Norjassa tultiin Vajasalmaan 1853. Eli siellä Altaviikalla ja Enontekijöllä ja muualla, jossa oli saamelaisia, jotka ovat oikeastaan ei ollut pysyvästi minkään maan saamelaisia. Eli nehän oli talvet paljolti Suomen puolella, missä oli runkaa poltettavaksi. Ja taas niiden pohjoisen kanssa kesäksi niin jäämäkä kannalle jopa sanottiin. Ja kun Norja sulki rajansa, niin tämä homma kävi mahdottomaksi. Ja ne ei pärjännyt polvoneisia, niin ne mitä siirretty nälkoinen määrä tuonne Sompion alueelle sitten. Muun muassa palvelusmiehen mies tuli taas 3 vuotta 6 vuotta polvon kanssa. Sitten tietysti aika lailla mullisti tätä polvojen jakaumaa Lapissa sitten. Jos nyt sanotaan vaan, että on niin kuin Norjassa tulee tätä uudistulokkaita, vaihe jatkuvasti Norja ja Suomen välillä. Ja sitten tosiaan, mitä tähän Kuusamoon liittyen, että täällähän on näitä metsäsaamelaistaustaisia, sitten on tullut näitä porosaamelaisia tänne myös ihan rengiksi näille metsäsaamelaisille, ja niitäkin sukuja on täällä vielä tunturisaamelaistaustaisia. Ja sitten tässä vielä ei ole keskusteltu, niin on kolttasaamelaisia taustaisia. Tavajärvellä, Paanajärven ympäristössä oli kolttasaamelaiskyliä. Ja sitten Kitkäjärven pohjoisosaan tuli talvikyliin kolttia. Ja näitäkin sukuja. Täällä Kuusamossakin näkyy jutellisessa Kuusamo hotellilla erikseen tehtiin tapaamisen henkilön kanssa, joka oli näitä, jotka meillä on, tunnetaan Vienan Karjalan pakolaisina. Tuossa toisen maailmansodan vaihteessa tuli 3000 tänne, niin että heidän suvut oli saamelaisia, mutta se oli siinä tilanteessa parempi määritellä näin. Että, ja sitten tuo 800-luvun lopussa Venäjä-Karjalan väestönlaskennassa niin 3000 saamelaista on merkitty tähän nykyiselle Louhenpiirialueelle. Että siinä, niin kuin tästä, tällä alueella oli niin myös näitä saamelaisia. Jota, ja sitten niin kuin kerrottua Olavi Aikkila, mitä tämä yksi kolttasaamelainen sanoi, voit sanoa tuon vanhan miehen nimen. Niin Mattius Perlovi sanoi aikoinaan, kun olin nuori poika, niin olin kyllä Ruotsilla parlamentissa, niin oli raati, että tämä on Kuusamo, mutta ei tiedä hänen lähtömaa, niin hän sanoi, että Vienan Karjalassa on sama kansa kuin hän. Hän on Suomikylän koulutti, että Vienan Karjalassa eli sama kansa. Mua jäi sen mieleen. Eli jää harmiksi kyllä kysymättä, että mihin tämä tieto perustuu. Meilläkin naapurissa on sellainen tumma rouva asu. Naapurissa, jossa minäkin olin pikku lapsena kaikki päivät. Sitä sanottiin, että se on Katri, se emäntä. Sitten kun se kuoli ja nyt tuli lehdessä, että Jekaterina, tämä on sukua kontrolli. No se oli se Katri. Hän oli kouluttaja, joka oli tullut. Aivan. Sieltä Karjalasta. Enontekijöllä oli 2 hänen siskaansa, kun mä menin vaalitilaisuutta pitämään, niin kysyin, että onko se sieltä Lempamaattista? Sitten oo. No onko heidän sisko on siellä? Kyllä. Juuri näin. Tää oli mielenkiintoinen kohtaista kirjoittanut. Hannes Maninen, pitkäaikainen kansanedustaja. Mitä hän toivoisi sitten? Onko muita kysymyksiä ja kommentteja vielä? Kiitoksia Tanjalle, Juhalle ja myös Hannes Manniselle, että tuli tänne paikalle ja kaikille teille, jotka tulitte tänne. Ja Jouko Nikkonen on hienosti meille tehnyt videoinnin niin tämä, että tämä keskustelu taltioitiin ja sitten jos joku on kiinnostunut, voi jälkeen myös katsoa. Ja vielä, siellä on myös hyvät muistinpanot kaikille, että niin kuin, jos joku jää, että miten se mieli sanottiin siellä, niin voi tarkistaa. Ja, mutta kiitoksia, että annetaan iso aplodit Tanjalle vielä. Kiitoksia. Ja tuolla pöydässä tuolla oli myös meidän Kitkan viisaiden.